Spensillä. Ei onhan siellä mitään. Siellä 18 minuuttia Spensillä jäähyjä, mutta siinä on varmasti jotain kymppejä. Ohohoi, kun sitten päästään Kanadan poika helpolla! Juuri kun pääsin kehumaan sitä Spensiä ja ennen kaikkea hänen mailapeliään, mutta tuosta nyt ei paljon kerrottavaa lastenlapsille jää. British Columbian mies on yllätetty ensimmäiseen kertaan ja tämä peli on tilanteessa 1-0 tuto. Sillä tulee vähän kiire. Ja näinkö tuto siitä sitten? Kiekko saa siivottua, ei ainakaan toistaiseksi. Blomqvist. Ruohomaa. Ruohomaa katsoo, lähteekö sitten ampumaan. Ei lähde, pelaa kiekko Janne Nivalle. Niva katsoo maalin takana, kenelle syöttää. Ruohomaa, viivan Blomqvist. Ruohomaa. Rauhallisesti miehellä kyllä pysyy kiekko hallussa sitten. Lähtee vetoon ja kiekko on pussissa. Mestiksen pistepörssin ykkösnimi niittaa kiekon sisään ja siinä ei paljon selittelyä jää. Se on 20. maali ja 55. tehopiste. Ei enempää eikä vähempää kuin 55. pinna, se on älytön määrä 46. otteluun. Ei mitään mahdollisuuksia jää meriläiselle, sen verran laadukas on Ruohomaan veto. Matala kova rannan laukaus kilpi alakulmaan, se on erittäin erittäin vaikea paikka maalivahdille poimia. Ja näin on meriläinen ensimmäistä kertaa tänään yllätetty. Manninen loistava takakarvaisuun taselta. Widgren käynnistää, Tuukka läpi, siitä mennään, sitten kun Tuukka hoitaa! Spensiltä hyvä kylkimyyry ja hoitaa vielä itse reboundin, kun pakit jäävät siinä ihmettelemään, että mitä täällä tapahtuu. Hyvä, aggressiivinen, todella aggressiivinen torjunta Spensiltä. Ja ennen kaikkea hyvä pelaaminen sitten tähän rebound-kiekkoon. Sitten Palasella tilaa, siitä lähtee, mutta ei mene kiekko pussukkaan, ei osu edes maalipuiden väliin. Jälleen pomppi ja nyt se menee sitten lopulta maaliin. Se on Toni Wimpren, joka se sinne lähettää. Ja en tiedä, onko siinä ohjaus vai eikö siinä ole. Jos se on viiden maali, se on kauden kolmas. Erikoisesti se jostain sieltä pomppi. Jälleen se nähdäkseni menee längestä sisään. Ja kyllä se Palonen siellä aika kovaa juhlii. Kenelle se sitten merkitään, mutta hyvin hyvin erikoinen tilanne. Veto erittäin huonosta sektorista, mutta niin se yleensä tässä pelissä nimeltä jääkiekko menee, että kun kiekko on maalille toimita, niin lopulta se sinne maaliin menee. Ja kyllähän Tuto on tässä ottelussa huomattavasti enemmän vastustajaansa laukonut. 52 sekuntia jääpelikello on aikaa ja nyt tämä viimeinen vaihto pitää pelata erittäin tarkkaan. Samantien taitaa ottaa myöskin sitten Haapakoski aika lisää.